Mä olen Jeevan, lähes 8 vuoden ajan. Tää on ollut mun toinen koti ja maailman paras työpaikka. Mun päivä alkaa 6:30. Valmistelen kaikkeen etukäteen, jotta asiakkaiden saapuessa homma rokkaa täydellisesti. Pidän huolen, että asiakkaat rakastuvat sekä ruoan että palvelun. Tavallista päivää mulla ei ollut koskaan. Teen intohimolla ihan mitä tahansa asiakkaat tarvitsevat. Mä rakastan tehdä homma täydellisesti, eikä yhtään huonommin. Asiakkaat kysyvät usein, mistä saan kaiken tää energia ja iloisuuden. Vastaus on, että heiltä. Mä hymyilen heille, he hymyilevät mulle. Yhtä aikaa nauraa ja bang. Kaikki maailman murheet ovat poissa. Iloisuus luo aina lisää iloisuutta. On kunnia sanoa, että nämä metsolaiset ovat mun toinen perhe, kun onnistuu tekemään heidän kanssa arkipäivistään. Aina pikkusen paremmin on tehnyt mun duuni hyvin. 8 vuotta kilpailijoilla ei ollut asiat tänne ja pidän huolen, että ei ollut jatkossakaan. Mä ISS-laiset palvelu paremmin kuin kukaan maailmasta. Jeevan has been with us for 8 years. So far, nobody has seen him having a bad day, not even a so-and-so day. He is probably the happiest, friendliest, customer service-oriented, hard-working person there is. Jeevan creates positive energy wherever he goes here. If you are having a rough day, well, all it takes is a touch of Jeevan to fix it. Jeevan's working ethic is unreal. He knows no working hours. You won't see him leaving until the work is done. And because he has trained himself well and kept his skills up to date, there is a very little he can't do. Jeevan has been the driving force of our restaurant for some 8 years. His smile and attitude are irreplaceable. His nickname Sunny pretty much sums it all up. You are truly the gold standard of your work.